Heippa, ihana herkkä nainen. Istutko säkin siellä sohvalla tällä hetkellä ja mietit, että miten tässä nyt taas näin kävi? Oot ihan puhki päivän askareista, työpaikasta, muista ihmisistä. Oot ehkä imennyt kaikkien muiden energiat ja asiat itseesi ja nyt mietit, että ei yhtään enää enempää. Silti pitäisi jaksaa lähteä illalla kokoukseen, kauppaan, perheen, harrastuksiin ja niin poispäin. Et jaksaisi enää jutella yhtään kenellekään. Herkkyyden lahja, erityisherkän naisen sielunpolku, on sua varten. Siinä me lähdetään kulkemaan sitä sun omaa polkua, sun näköiseen elämään, jossa sä saat loistaa, kukoistaa ja kasvaa. Sä saat vinkkejä, työkaluja, ohjausta, opastusta, kaikenlaista ihanaa siihen, miten sä nouset omaan kukoistukseen ja luot sellaisen elämän, kun herkän naisen kuuluukin elää. Sellaisena ihmisenä, joka ymmärtää, että sun herkkyys on voimavara ja sä voit kääntää sen sun ainutlaatuiseksi lahjaksi. Ja sitä kautta sä voit löytää siihen sun omaan elämään täysin uusia ulottuvuuksia, luoda sun unelmia todeksi ja näyttää maailmalle, että meitä herkkiä naisia tarvitaan tällä hetkellä todella paljon. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Mä odotan sua siellä.